No niin. Pitkä päivä on takana, mutta vielä yksi sessio ohjelmassa jäljellä. Ollaan tarkasteltu tässä päivän mittaan uskonnon merkitystä arabimaailmassa, Lähi-idässä, Pohjois-Afrikassa, sitten Euroopan yhteiskuntien sisällä, Amerikan kiinnostavia vaaleja ja Yhdysvaltain roolia maailman politiikassa. Tuodaan keskustelu lähemmäs meitä tänne Suomeen. Täällä on arvovaltainen ja asiantunteva paneeli kokoontunut. Kovin herra seurassa ollaan tässäkin sessiossa. Täytyy sanoa, että ei kuitenkaan ole sellaista periaatetta, että nainen vaietkoon Sorsa-säätiössä. Tässä on monen sattuman summaa, mutta toivon myöskin, että tämänkin keskustelun aikana tai jälkipuolella, kun vauhtiin päästään, niin jos on halua yleisöstä osallistua keskusteluun, niin sekin on mahdollista. Mutta lähdetään liikkeelle. Esittelen meidän panelistit yksi kerrallaan ja teen muutaman kysymyksen siinä yhteydessä ja sitten paneelikeskustelu voi edetä myöskin tällaiseen vapaan dynaamiseen tapaan, että tarttua siihen, mitä on esitetty, mitä toiset sanovat, ja edetään eteenpäin. Mutta lähdetään liikkeelle aakkosjärjestyksessä. Ensimmäisenä meillä on Jouko Jääskeläinen, valtiotieteen tohtori, kristillisdemokraattinen kansanedustaja ja pitkä kristillisdemokraattisen puolueen aktiivi ja vaikuttaja. Vaikka Suomesta tässä on tarkoitus puhua, mutta en malta olla kysymättä, kun tiedän, että väitöskirjasikin kautta olet tutustunut ja paneutunut Israelin asiaan, niin millä silmällä arvioit tai olet seurannut arabikevättä, islamilaista liikehdintää? Israelin raja-alueella on tällä hetkellä aikamoisia liekkejä näkyvissä. Miten tämä arabikevät ja Israel sinun silmääsi on näyttänyt? Joo, kiitos puheenjohtaja tärkeästä kysymyksestä. Ehkä lähinnä olen ollut huolissani tästä, tai tarkkaillut oikeastaan väitöskirjan teemankin pohjalta, vähän näitä yhdenmukaistavien kulttuuria ja historiaa, joka siellä hyvin voimakkaasti on. Siellähän on tietysti pitkä historia eri osapuolilla, mutta näyttää siltä, että tämmöinen rauhanomaisen rinnakkaisoloon ja yhteisöllisyyteen pääseminen on aika vaikeata. Tietysti jo silloin, kun arabikevään ensimmäiset merkit oli olemassa, niin aika pian jotkut myöskin varoittivat, että tämä ei niin helppoa ole. Meidän tyyppisemme demokratian sinne vieminen tai tapahtuminen ei se niin yksinkertaista ole. Ehkä enemmänkin vähän niin kuin huolestuneissa merkeissä, niin kuin luulen, että useimmat suomalaisista. No, sitten tästä täytyy kristillisdemokraattisena poliitikkona, niin tulee tietysti Suomen poliittisessa järjestelmässä mieleen se, että kristillisdemokraatit, entinen kristillinen liitto, on ainoa puolue, jolla on tavallaan uskonnollisperäinen määrite omaan toimintaansa tai identiteetti rakentuu uskonnolliselle perustalle. Miten näet suomalaisessa poliittisessa kulttuurissa ja järjestelmässä, onko tällainen meidän näkökulmasta poikkeuksellinen pohja, niin onko se puolueelle, poliittiselle toiminnalle rajoite tai vahvuus? No, sehän on tietysti aina sekä haitta että etutaistelukeino ja häviön keino, mutta tietysti meidän täytyy muistaa, että kyllähän kaikki suomalaiset puolueet tavalla tai toisella tavalla suuremmalta tai pienemmältä osalta rakentuvat vanhakristillisen yhtenäiskulttuurin arvomaailman joihinkin näkökohtiin. Eli vaikea kuvitella, että kukaan suomalainen puolue haluaisi jotakin pahaa, kaikki haluavat hyvää. Ja sitten jos pilkotaan vähän politiikkaa eri osiin, niin sieltä aina löytyy aika selviäkin viitteitä, että siinä mielessä me olemme ehkä ainut, joka sanoi sen ihan suoraan, ja mut sitten kertovat kaikista muistakin juurista, mutta paljon yhteistä on puolueet. Eli tuleeko vaalikentillä, lyödäänkö siellä raamatulla vai kannustetaanko? Joo, se ei yleensä nykyisin lyödä. Kyllä minusta suomalaiset olemme oppineet siihen, että kun arvostamme toistemme mielipiteitä, kun se on mielestäni kuitenkin nykyisin pääperiaate, että enemmän vähän pohditaan sitten, että mistähän itse kunkin meidän ajatukset sitten nousevat ja syntyvät. Hyvä. Otan sitten aakkosjärjestyksessä Ilkka Kantola, teologian tohtori, entinen piispa, SDP:n kansanedustaja. Tässä Jouko Jääskeläisen
tavoin myöskin kohdannut politiikan ja uskonnon kysymyksiä varmasti myöskin vaalikentillä. Punapapeista on puhuttu ennenkin, mutta punapiispat taitavat olla aika harvinaisia. Tuleeko tällaista vastaan? Puheenjohtaja, ei tuommoisesta ole kyllä havainto, että tuommoista termiä olisi käytetty. Tosin muutama vuosi aikaisemmin kirkossa tehtiin, Suomen luterilaiskirkossa, sellainen sopimus Englannin anglikaanisen kirkon kanssa, niin sitten Porvoon sopimus, jossa oli muutenkin Pohjoismaita mukana, ja sen myötä piispan paidan väri vaihtui mustasta punaiseksi tai punertavaksi, ehkä violetiksi sinne päin, että jotakin tämmöistä punapiispuutta siinä Porvoon sopimuksen yhteydessä, mutta oikeasti vakavasti sanoen en tuommoista pohdiskelua kuulu. Mites noin laajemmin ottaen vasemmiston, sosialismin ja tällaisten sanoja, niitä ainakin jossakin tiukoissa vaalikampanjan vaiheessa, niin meillä uskonto yleensähän pysyy aika lailla poissa, on perinteisesti pysynyt poissa politiikan agendalta, mutta tiukoissa kaksinkamppailuissa ainakin, niin onko sosialismi edelleen mörkö jollekin kristillisille piireille? Onko tässä vastakkainasettelua vai onko se vastakkainasettelun aika ohitse? Tuota pitäisi varmaan kysyä äänestäjiltä, että mitä ne ajattelevat siitä, että onko se, että Kantola on sosiaalidemokraatti, onko se este ollut äänestää, vaikka muuten olikin hyvä piispa esimerkiksi näin, vai onko niin, että sitten taas sosiaalidemokraattisen puolueväen piirissä tai sosiaalidemokraattien äänestäjien piirissä jotkut pohtivat, että kyllä se varmaan ihan hyvä sosiaalidemokraattia, mutta toi kirkkomenneisyys ei oikein nyt sovi, äänestän jotain muuta. Voi olla, että tällaista pohdiskelua tapahtuu, mutta en tiedä kuinka paljon. Se, minkä havaitsin silloin, kun siirryin aika nopeasti kirkon työstä sosiaalidemokraattisen puolueen piirin ja kansanedustajan ehdokkaaksi ja kansanedustajaksi, niin kyllä jotkut entiset työtoverit tai kirkon seurakuntaelämästä tutut, niin sitten vähän arkailivat tulla demareitten teltalle Kantolan kanssa juttelemaan. Että kyllä jokin sellainen, mä luulen, että tämä heijasteli osittain sitä, että jokin joukko kirkkoväen piirissä vierastaa sosiaalidemokraatteja. Sitten taas on hirveän suuri joukko kirkkoväen piirissä niitä, jotka on sanonut, että kiva kun tulit puolueeseen. SDP:n, onko se nyt periaatejulistuksessa 90-luvun lopulta, niin siinähän on yhtenä aateperinteenä mainitaan kristillinen traditio, eli onko kristinuskon perussanoma sosiaalidemokraattista vuorisaarnan vasemmistolaisuutta? Vaikea lyödä näitä leimoja kovin vahvasti, mutta sen olen ehkä puolueen ja poliittisen työn kautta oppinut vahvemmin ymmärtämään kuin yliopisto-opinnoissa teologisessa tiedekunnassa, että kyllähän niin kuin humanistinen aate, lähimmäisestä huolehtiminen, heikoimmista huolehtiminen, niin ei sen ainoa juuri ole juutalaiskristillinen traditio ehkä kuitenkaan, vaan se on monia juuria, jonka varaa myös suomalainen hyvinvointiyhteiskunta ja tavallaan niin kuin kantava voima sen rakentamisen takana sosiaalidemokratia rakentuu, että näitä juuria on monia, jotka ovat sitten meidän onneksemme pitkälti saman suuntaan vieneet tätä yhteiskuntaa. Jyri Komulainen, olet dogmatiikan dosentti ja työskentelet evankelis-luterilaisen kirkon piispain kokouksen pääsihteerinä. Minulle ja varmaan muillekin, monelle muulle paikalla olijalle ei ole ihan tuttuja välttämättä nämä käsitteet, että mikähän se on se kirkon piispainkokouksen pääsihteeri. Voisitko hiukan avata tätä taustaa? Siis piispainkokous on luterilaisessa kirkossa yksi keskushallinnon toimielin, johon kuuluu siis virassa olevien piispojen lisäksi yksi pappisasessori kustakin hiippakunnasta ja kenttäpiispa nykyisellään, eli 20 henkeä, joka tekee sitten päätöksiä, jotka ja antaa lausuntoja lähinnä opillisista ja etiikkaan liittyvistä asioista ja lisäksi sitten määrittelee muassa kelpoisuusehtoja kirkon hengellisen työn virkoihin ja totta kai siihen mun virkaani pääsihteerinä kuuluu muutakin kuin piispainkokouksen valmistelu ja esittely yhdessä piispainkokouksen teologisen sihteerin kanssa. Meillä on pieni kanslia, mutta se on siinä kirkkohallituksessa ja olen mukana aika monessa muussakin kirkkohallituksen, niin kuin, voisiko sanoa, projektissa ihan oman osaamiseni pohjalta.
Sinulla on taustaa uskontojen välisestä vuorovaikutuksesta. Joo, eli mä väittelin dogmatiikan oppiaineesta 2003, mutta mun aihe liittyi kristinuskon ja hindulaisuuden kohtaamiseen, ja siitä työstäessäni mä opiskelin myös Intiassa paikallisessa teologisessa seminaarissa ja elin vuoden siis äärimmäisen moniuskontoisessa ympäristössä Bangaloren kaupungissa Etelä-Intiassa, ja se vaikutti minuun monin tavoin, ja uskontojen kohtaamisen teema, mutta myös moniuskontoisuuden teemat niin yksilön kuin yhteiskunnan tasolla on sellaisia, mihin akateemisesti olen erikoistunut. Ja mainittakoon vielä, että sitten olin 2004-2010 uskonnon didaktiikan yliopiston lehtori virassa Helsingin yliopistossa, eli koulutin tulevia uskonnon opettajia, että se on mun mielestä yksi tärkeä paikka, jossa ikään kuin määritellään uskonnollisten yhteisöjen tai uskonnollisten traditioiden ja yhteiskunnan välistä suhdetta, eli miten järjestetään koulu, esimerkiksi uskonnon opetus, että on yrittänyt olla aktiivinen siinä keskustelussa. Mennään keskustelussa varmaan vielä pitemmälle tähän, mutta panen vielä sulle kysymyksen siitä, että näetkö, että kirkon ja politiikan tai kirkon ja yhteiskunnan suhteen, niin kun on, että ne olisi nyt kietoutumassa enemmän toisiinsa kuin aikaisemmin, eli ei, voiko tällaista niin kun kirkkoa tai uskontoa enää pitää omana kategoriaan, ja poliittinen ja yhteiskunnallinen toiminta olisi jotenkin erillään siitä? Tämä on kysymys, johon pitää vastata aika kaksijakoisesti. On aivan ilmeistä, että luterilaisen kirkon niin kuin asema suomalaisessa yhteiskunnassa on muutoksessa. Ja ylipäänsä teologit ovat kyseenalaistaneet kansainvälisessä teologisessa keskustelussa, että oliko välttämättä sittenkään hyväksi, että kirkko liittoutui Konstantinuksen jälkeen vallan kanssa eurooppalaisen kristikunnan historiassa. Varsinkin kun kristinusko on nyt levinnyt merkittävässä määrin, sen painopiste on siirtynyt globaaliin etelään, latinalaiseen Amerikkaan, Afrikkaan ja Aasian kulttuureihin, jotka ovat toisen tyyppisiä yhteiskuntia, jossa kristinusko saattaa olla vähemmistönä, niin sen myötä on niin kuin kyseenalaistettu aika paljon niitä asioita, mitkä me ollaan opittu, joita me ollaan pidetty itsestäänselvyyksinä, menty takaisin esimerkiksi sinne alkukristillisyyteen tai Uuteen testamenttiin ja huomattu, että ehkä tulevaisuus on toisenlainen, ehkä me palaamme lähtöruutuun. Ja tässä tilanteessa taas, kun Suomi moniuskontoistuu, eli luterilaisen kirkon rinnalle tulee muita uskonnollisia yhdyskuntia, myös kristillisiä kirkkoja etelästä, ne on tällä hetkellä hyvin pieniä Suomessa, afrikkalaisperäiset seurakunnat, mutta jossain Lontoossa tai Ranskassa ottaakseni esimerkin, niin ne ovat jo aika merkittävä osa aktiivista uskonnollista elämää, niin sitä myötä uskonnon merkitys ylipäänsä poliittisessa ja julkisessa keskustelussa tulee nousemaan. Mutta luterilainen kirkko siis, niin kuin sen rooli tulee muuttumaan moniuskontoistuvassa yhteiskunnassa. Sitten Jarkko Tontti, koulutustaustalta muun muassa oikeustieteiden tohtori, että täällä tutkintoja on niin, että päät yhteen kolisee täällä paneelissa tänään. Oikeustieteiden tohtori, kirjailija, Suomen PENin puheenjohtaja, siis sananvapausjärjestön ja monessa muussakin aktiviteetissa mukana. Ja politiikkaakin olet aika läheltä seurannut pitkän tovin ja vähän työskentelytkin sen läheisyydessä. Minä tietysti luin ennen tätä paneelikeskustelua valmistautumista hiukan kirjaasi Kotiuskonto ja isänmaa, jossa muun muassa määrittelit itsesi, olet kosmopoliitti pakana. Avaapas sitä hiukan. No, sana pakanahan historiallisesti, niin kiitos puheenjohtaja, ja mukava nähdä täällä näin paljon ihmisiä tärkeän aiheen äärellä. Mitä pakanuuteen tulee allekirjoittaneen, niin ehkä se tässä esseistisessä yhteydessä oli enemmänkin hauskuttamiseen tarkoitettu retorinen heitto. Sana pakanahan juontuu latinan sanasta pagaani, muistaakseni, joka tarkoittaa kyläläistä. Kun kristinusko levisi tai pakolla levitettiin Rooman valtakunnassa, niin viimeisiksi sinne kyliin vietiin, kun kaupungeissa se alkoi. Ja nythän meillä on Euroopassa kehitys täsmälleen päinvastoin. Kaupungit, kuten Helsinki, viimeisten kuitenkin suurkaupunkien joukossa Euroopassa ovat paitsi moniuskontoistumassa, kuten tuossa Komulainen viittasi, mutta myös uskonnot. Muus on kaikkein voimakkainta suurissa kaupungeissa ja siellä se lisääntyy. Ja varmaan minä tällaisena liberaalina, city-vihertävänä ihmisoikeusjuristina ja kirjailijana olen tyypillinen kosmopoliitti, kaupunkilainen, uskonnoton ihminen. Esseekokoelmaasi sisältyy aika kovaa tekstiä uskontojen
suoranaisesta vahingollisuudesta. Haluatko siitä avata, että tekeekö uskonto ensisijaisesti pahaa vai hyvää? Niin, no tuo kysymys on ehkä vähän yksinkertaistava, että voin nyt sanoa näin, olen siis kirjailijoiden sananvapausjärjestö Suomen PENin puheenjohtaja ja vuosittain yli 100 maassa toimivan järjestömme kattojärjestön kongresseissa, niin vuosi vuodelta minulle vahvistuu se käsitys, että ne yhteiskunnat, ne valtiot, joissa uskonto on yksityisasia, siellä myös ihmisoikeustilanne on melkeinpä aina parempi ja sitä huonompi melkein ihmisoikeustilanne on, mitä suurempi vaikutus uskonnolla on politiikkaan ja julkiseen keskusteluun. Voisinpa jopa näin tämän sanoa. Ja Suomessahan on hyvin poikkeuksellinen tausta siinä mielessä, että olemme niin käytännössä ollut monokulttuurinen, yksiuskontoinen lähes valtio vuosisatojen ajan. Ja niin kuin tässä on nyt viitattu, niin tämä on kovaa vauhtia muuttumassa. Meillä on kaikkein nopeiten kasvaa uskonnottomien joukko, mutta myös muiden uskontojen edustajien määrä kasvaa koko ajan. Ja kyllä se tuo ehkä sen tyyppisiä haasteita, että itse toivoisin sekularismin uskonnon vetäytyvän ihmisten yksityiselämään nykyistä paljon voimakkaammin. Eli maailmalla näkyvät riesat ovat tulossa Suomeen uskonto-sekulaari-akselilla. Onko tämä oikea tulkinta? Niin, se on aivan varma, että monikulttuuristuminen tuo haasteita, juuri sen tyyppisiä, jotka Suomi nyt sitten kohtaa varmaan jälkijunassa, mutta meillähän on tässä tietysti myös mahdollisuus. Me voidaan nähdä, miten muissa Euroopan maissa asioita on hoidettu, missä paremmin ja missä huonommin. Että jälkijunassa tuleminen on niin kuin toisinaan myös hyödyllistä. Ja itse kannatan ehkä sellaista ranskalaista mallia, tunnustuksettomuutta, jossa hyvin selkeästi julkinen sfääri on rauhoitettu kaikilta uskonnoilta. Kouluja myöten ei opeteta uskontoa, ei uskonnollisia symboleja. Kaikki poliitikot ikään kuin varovat uskonnon esiin nostamista. On heidän oma vakaumuksensa sitten mikä tahansa tai kuinka voimakas tahansa. Ja se on ehkä niin kuin selkein, tietyllä lailla ehkä ainoa looginen johtopäätös moniuskontoisessa yhteiskunnassa on julkisen vallan ehdoton puolueettomuus kaikkia uskonnollisia vakaumuksia kohtaan. Näinhän Suomessa ei ole asia. Että meillähän nyt, niin kuin hyvin tiedetään, on kaksi uskontoa, jotka ovat jo perustuslain tasolla etuoikeutetussa asemassa. Se oli niin kuin hyvinvointivaltiota rakennettiin Suomeen, niin pidettiin silmät auki, katsottiin, että ruotsalaiset saa ensin kokeilla ja tehdä virheet ja sitten ottaa oppia siitä, että päästään niin kuin yhden kokeiluvaiheen ohitse. Mutta Ilkka Kantola, sulla oli pyysit puheenvuoroa. Joo, kiitos puheenjohtaja. Sitten voisi lähteä niin kuin monta aikaisemmista puheenvuorosta keräämään montakin asiaa, mutta ihan mitä puheenjohtaja sanoi viimeksi, että Suomi katsoo, mitä Ruotsi tekee ja seuraa perässä, niin tässä uskonto-kirkko-valtiosuhteessa kyllä Ruotsi odotti melkein 140 vuotta ennen kuin seurasi Suomea ja meni sitten kyllä vähän ohi. Suomessa niin kuin valtiokirkkojärjestelmä määrätyllä tavalla hyvinkin radikaalisti purettiin jo 1800-luvun puolivälin jälkeen. Osittain siitä syystä, että kirkon pääksi oli tullut Venäjän tsaari, joka oli ortodoksiuskonen ja meillä taas uskonto oli luterilaisuus. Tämä oli tärkeä huomio, tämä uskonnon yksityisyys, luonne. Siis suomalainen yhteiskunta on siitä mielenkiintoinen, että juuri niin kuin tässä Tontti sanoi, niin meillä on hyvin niin kuin tämmöinen homogeeninen pitkä perinne ollut, että luterilaisuus ja sitten tietty osa ortodoksisuutta ja vähän vapaakirkkoja on Suomessa, varsinkin sitten 22 uskonnonvapauslain jälkeen, niin jotka on vaikuttaneet, mutta että kehityshän on ollut koko ajan enemminkin sen tyyppinen, että uskonto on yksityistynyt, siitä on tullut yksityisasia ja siitä seuraa osittain kirkon tuoreen nelivuotiskertomuksenkin tilastot, joissa juuri tämä osallistuminen vähenee ja uskonto ymmärretään, ei niin kuin kirkko opettavaa jollakin muulla tavalla. Nämä kaikki musta kertoo siitä yksityistymisestä. Vaikka meillä on ikään kuin tietty traditio, että tämä luterilaisuus on täällä, että eduskunta käy kirkossa, saa kutsun kirkkoon ja niin edelleen. Meillä on näitä rakenteita, niin silti tämä yksityisyys on kauhean vahva.
Ja meillä politiikassa on äärimmäisen poikkeuksellista, että uskontoa ja politiikkaa jotenkin sekoitettaisiin sillä tavalla, että uskonnollisin argumentein tultaisiin politiikan piiriin. Kristillinen liitto ja kristillisdemokraatit on musta lähinnä se puolueista sitten, joka niin kuin puheenjohtaja täällä viittasi aikaisemmin, niin jossa tätä voi ajatella olevan. Ehkä tuorein esimerkki siitä, joka kyllä minua huolestutti, oli se, että KD:n puheenjohtaja ministeri Päivi Räsänen niin kuin valtiovallan tervehdyksessä kirkolliskokouksella niin kuin vallan poliittisella mandaatilla lähti kirkolliskokousta opettamaan hyvin vahvoin, hyvin konkreettisin, järkyttävinkin kuvauksin siitä, miten abortin tekeminen tapahtuu. Ja sitten viestitti kirkolliskokoukselle myös semmoista uskonnollista viestiä, että ikään kuin kirkolliskokouksen pitäisi muistaa, että näitä moraaliasioita tulee yhteiskunnassa opettaa Raamattuun perustuen. Tämä oli musta niin kuin pitkässä traditiossa, miten KD itsekin on ymmärtänyt asemansa, niin tämä oli aika niin kuin räväkkä ja minusta poikkeuksellinen esimerkki siitä. Mutta terveisiä Yhdysvalloista, olin siellä juuri presidentinvaaleja seuraamassa ja Obaman vaalitilaisuudessa minut yllätti sitten tuossa uskonnonvapauden luvatussa maassa, että sinne pomppasi yksi kaveri pitämään myös puheenvuoron ja ohjelman mukaisesti ja piti komeat rukoukset siellä Obaman vaalitilaisuudessa ja kiitti Jumalaa hyvästä hallituksesta, joka tähän asti on maata hoitanut. Niin ei Suomessa tehtäisi vaalitilaisuudessa. Jyri Komulainen. Siis totta kai käsitys siitä, että uskonto on jotenkin privaatti asia, se liittyy johonkin yksilön vakaumukseen ja muuta, niin se on varsin protestanttinen idea. Mä oon itse niin kun yrittänyt sillä tavalla perehtyä vertailevaan uskontotieteeseen, että varsinkin hindulaisuuden kautta niin ei tämän tyyppinen ajatus niin kun oikeastaan, siis se on aika selkeästi, että se on eurooppalaisen kulttuurin tuote, se on protestantismi jonkinlainen lapsi, joka sitten tulee valistuksessa. Ja siinä mielessä, kun mä oon joskus sanonut, että Suomessa ateistikin on luterilainen ateisti, niin Jarkko Tontti, sinä olet luterilainen pakana, mitä ilmeisimmin näiden sekularistisine teorioinesi. Ja mä sanoisin tähän sanaan sekularismi liittyy kyllä kanssa omat paineensa, että miten me se määritellään, mitä on se, että julkinen valta on ikään kuin uskontojen taustalla tai yläpuolella ja pyrkii antaa kaikille toimintavapauden tai rajaamaan kaikki pois julkiselta sektorilta. Se on kaksi eri malli. Kannatit Ranskan mallia, mutta esimerkiksi Intiassa sekularismi tarkoittaa, kaikki intialaiset sanoivat mulle heti, että muista, että sekularismi tällä tarkoittaa jotain ihan muuta kuin Euroopassa. Se tarkoittaa, että kellä tahansa voi olla mikä tahansa uskonto, ja uskonto otetaan huomioon myös jopa niin, että Intiassa on erillinen perhelainsäädäntö suurimmille uskonnollisille ryhmille, hinduille ja muslimille esimerkiksi erityyppiset perhelainsäädäntö. Ja tämmöinen vahva monikulttuurisuuden periaate tai moniuskontoisuuden periaate on ehkä länsimaissa jollain tasolla yritetty viedä läpi Kanadassa. Ja siinä mielessä me näemme, että ihan niin kuin tolleen typologisesti eroteltu, on kaksi mallia. Ranskan vahva maallisuusperiaate, tunnustuksettomuusperiaate ja sitten olemassa semmoinen vahva moniuskontoinen malli. Ja mä itse kannatan yllätys ehdottomasti jälkimmäistä ja näen, että se on, jos en tiedä voinko puhua kirkon nimissä, mutta näen, että itse teologina kirkon edustajana, että se on myös sellainen malli, mikä hyvin sopii siihen tulevaan rooliin, mikä luterilaisella kirkolla on, mutta luterilaisella kirkolla tulee olemaan todellakin enemmistörooli, että sillä on ehkä suuri vastuu, miten nämä asiat järjestetään. Ja toinen asia vielä lyhyesti, että olen ilahtunut siitä, että kansainvälisessä filosofisessa keskustelussa monikulttuurisuuteen liittyen kannattamani ajatukset ovat selvästi pinnalla, tai sanotaan näin, että ehkä niinpä, että minä olen napannut niitä ajatuksia sieltä keskustelusta. Esimerkiksi kardinaali Joseph Ratzinger ja filosofi Jürgen Habermas kävivät 2004 Bayerin akatemiassa, katolisessa akatemiassa keskustelun. Nämä kaksi saksalaista filosofian ja kirkollisen elämän jättiläistä sitten keskustelivat uskonnosta ja yhteiskunnasta, ja Habermas sanoi siellä ehkä monille sekulaareille oppilaille järkytykseksi, että uskonnolla tulee olla oma roolinsa julkisessa elämässä ja uskonnollisilla argumenteilla tulee olla sijansa myös poliittisessa elämässä niin, että se ilmaistaan mahdollisimman, voisiko sanoa, yleistajuisesti, että sen ymmärtää myös sekulaarikansalainen. Ja vastaavasti taas Habermasin ohella esimerkiksi toinen merkittävä aikalaisfilosofi Charles Taylor on vahvasti puolustanut tämän tyyppisiä ajatuksia, että uskonnolla tulee olla rooli myös julkisessa elämässä. Joo, näistä keskustelimme aikaisemmassa sessiossa niistä on hyvä jatkaa. Tuossa Jouko Jääskeläinen lupasi jo sulle puheenvuoron, mutta onko Jark halusi vastata tähän luterilaiseen pakanaan jotain? Rökitän nämä
tohtorit nyt kerralla yhdessä puheenvuorossa. Joo. Kiitoksia. Joo, Jarkko pääsi tästä alta vastaajaksi ihan hyvä, ja haastajaksi. Hyvä näin. Sä olet meidän kanssamme elät täällä hyvin kasvatetussa Suomessa, jossa on hyvin kasvatettu luterilainen kirkko ja joitakin muita uskonnollisia ryhmiä tänne tulevista maahanmuuttajista. Eräiden tilastojen mukaan väitetään, että yli puolet on kristillinen tausta tavalla tai toisella. Ranskahan on maa, josta täytyy sanoa, niin kuin useat Euroopan maat aikanaan, ajatus varsinkin Ranskassa oli suojella valtiota uskonnolta. Yhdysvalloissa taas karkeasti voidaan sanoa suojella uskontoa valtiolta, että näin se menee. Ja sitten on vielä tämä oikeasti moniuskontoinen malli, joka sitten muualla on pikkuhiljaa Amerikassakin tulee valtaan. Mutta itse heittäisin, tässä oli tästä, mikä on uskonnon merkitys. Mä katsoisin poliittisessa yhteyksessä enemmän tätä arvojen merkitystä, ja tuossa jo äsken alussa viittasinkin tähän kahteen dikotomiaan, joita käytiin väitöskirjassa, niin sieltä voi lukea sitten enemmän. Eli yhdenmukaistava toimintatapa, toisaalta sirpaloiva toimintatapa, tämähän näkyy selvästi kaikissa aatteissa, kaikissa yhteiskunnissa. Jokainen aate voidaan niin sillä jatkumolla laittaa johonkin kohtaan. Sitten tämä toinen dikotomia, korostetaanko moraalia, arvoja, periaatteita vai onko sitten materiaaliset arvot se, mitä jää niin sanotusti viivan alle ratkaisevaa. Itselläni tuo ideaalimalli, jota yhteiskunnassa kannattaisi lähteä hakemaan, on tämä yhteisöllinen elämisen tapa, jossa nämä asiat on tasapainossa. Sanoisinko jossakin määrin kaikkea, mutta mitään ei liikaa. Ja itse asiassa se vanha kysymys, joka liittyy nyt sitten näihin aatteiden keskusteluun ja jopa taisteluunkin, niin kuin voidaan sanoa myöskin, että mitkä arvot ovat ne, jotka yhteiskunnassa niin kuin ovat soveliaampia ja parhaimpia. Ja sanoisin, että tämmöinen yleisversio kysymys olisi se, että mitkä ovat yhteisöllisiä arvoja. Siinä on niin kuin aika pitkälle menevä johtopäätös. Ja uskoisin, että tuohon taulukkoon aika monikulttuureista ja uskonnoista ja myöskin näistä maista, jotka tässä mainittiin, mahtuisi ja vähän ne perspektiivit sitten vaihtuvat. No joko. Kiitos. Ei kuulu mitään. Kiitos puheenjohtaja. Se ehkä avautuu, kun sä puhut siihen. Niin se avautuu, nyt avautuu. Joo. Kiitos puheenjohtaja ja arvon panelisti toverit tähän viimeiseen kommenttiin Jouko Jääskeläiselle vaan, että on hienoa, että henkisiä arvoja puolustetaan. Se ei nykymaailmassa ole mitenkään yleistä, mutta hivenen rohkenen väittää, että se henkisyys pitäisi ymmärtää myös niin, että siihen ei välttämättä kuulu. Henkisyys on eri asia kuin hengellisyys, sanotaanko näin. Ja on suuri osa ja kasvava osa kulttuurista, taiteesta, ei enää ole sillä lailla suorassa yhteydessä ja sidoksissa ja kumpua uskonnoista kuin ehkä vielä hyvinkin vähän aikaa sitten. Ja näin väittäisin myös oman kokemukseni mukaan suomalaisesta kirjallisuudesta, jonka tunnen ehkä sitten taiteista parhaiten. Ja sitten mitä tuli Komulaisen esimerkkiin Intiasta, missä ikään kuin sekularismi käsitetään niin, että kaikille uskonnoille pyritään löytämään myös ikään kuin juridinen konteksti, luomaan, niin kuin sanoit, omat avioliittolait. Toki tämä tie on mahdollinen ja sillä lailla myös voidaan pyrkiä maailmankatsomusten tasa-arvoon, mitä pidän ehkä kaikkein niin kuin monikulttuurisen yhteiskunnan välttämättömänä toimintaperiaatteena on. Että kunhan lainsäädäntöä noudatetaan, niin ihmisen uskonto ei pidä olla peruste kohdella eri lailla toisia. Mutta mä näkisin vaan siinä sellaisia niin kuin käytännöllisiä suuria vaikeuksia. Se tiedetään jo tässä, jos täällä on ihmisiä, jotka on olleet mukana Helsingin kunnallispolitiikassa, jossa kun meillä on kouluissa uskonnon opetusta, niin se tarkoittaa, että hyvinkin pienille uskontoryhmille pitää olla omaa opetusta. Ja se on käytännössä huomattava taakka löytää päteviä opettajia pienille uskontokunnille. Se on byrokraattinen taakka, se on rahallisesti melkoinen rasite. Ja näkisin, että siinä myös ikään kuin perheille ja omalle uskonnolliselle yhteiskunnalle yhteisölle kuuluva asia, eli uskonnollinen kasvatus ikään kuin ulkoistetaan julkiselle sektorille, minne se ei kuulu. Ja siinä mielessä kyllä olisin valmis
kulkemaan mieluummin Suomessakin Ranskan suuntaan, jossa koulu on ja valtio, julkinen elämä rauhoitettu uskonnolta. Se on ikään kuin semmoinen saareke, missä ihmiset ovat ennen kaikkea kansalaisia ja heidän uskonnollinen sitoutumisensa tai sitoutumattomuutensa on merkityksetöntä. Ja kun nyt ollaan sosiaalidemokraattisen aatteen ytimessä täällä, niin jos nyt oikein muistan, niin vuoden 1903 Forssan julistuksessakin tätä kirkon ja valtion eroa vaadittiin, että onko se niin, että se on ainoa Forssan julistuksen kohta, joka ei ole vielä toteutunut. Katsot mua, mutta toi Ilkka saa vastata siihen, kun sä oot ennenkin vastannut tähän. No niin, toinen kohta, jonka toteutumista odotamme kiihkeästi, on tietysti tuotantolaitosten sosialisointi. Siinäkin on pikkasen tekemistä, kun suunta on ollut sosiaalidemokraattiinkin ollessa hallituksessa ajoittain päinvastainen. Mutta seriously, yhden näkökulman tähän uskonnonvapausproblematiikkaan tai siihen asetelmaan, mistä täytyy olla kysymys, ja mikä mun mielestä on Suomen uskonnonvapauslaki, joka varsin tuore vuodelta 2003 kirjoittu. Yksi on siis se, että on kirjoitettu siihen tapaan, että kun vuonna 1922 tuli uskonnonvapauslaki, niin silloinhan se pointti oli se, että on vapaus erota kirkosta, vapaus olla liittymättä, olla uskomatta, siis olla uskontokunnan jäsen. Se oli vahva uusi laki silloin ja tavallaan siitä tilanteessa syntynyt. Nyt kun uskonnonvapauslakia uudistettiin, niin siinä tuli tämän vahvan näkökulman lisäksi sitten ehkä vähän vahvempana korostuksena se, että niin kuin yhteiskunnan roolina, valtiovallan roolina on jotenkin myös suojella, katsoa, että ihmisillä on mahdollisuus ja oikeus uskontonsa harjoittamiseen. Ja siis valtiovalta joutuu turvaamaan ikään kuin sen myös tietyllä lailla, koska se on kuulun uskonnonvapauteen. Mutta sitten kolmas asia, josta on vähemmän puhuttu, on se, että vaikka meillä on uskonnonvapaus ja uskonnollisia yhdyskuntia voi rekisteröidä ja niin edelleen, niin on kuitenkin tietyt rajat, sitten rikoslaki ja muu lainsäädäntö, joka katsoo, mikä on niin kuin, missä menee rikoksen ja muun toiminnan raja, niin se rajoittaa kyllä sitten myös sitä, että millä tavalla uskontoa saa harjoittaa. Ja silloin tullaan sen tyyppisiin kysymyksiin, mitä meillä on ollut ikävä kyllä esillä Suomessakin, tai hyvät ovat olleet esillä, mutta ikäviä historioita, että onko jokin uskonnollinen, jokin herätysliike, traditio sen tyyppinen, että siellä syntyy niin kuin semmoinen henkinen rakenne, joka estää ihmisiä hakemasta niin kuin sitä oikeusturvaa, joka heille kuuluu, kun puhutaan lasten hyväksikäytöstä, tämän tyyppisistä asioista, insestistä ehkä, että onko se uskonto rakenteena sellainen, joka estää ihmistä hakemaan omaa oikeusturvansa, niin tällaisessa valtiovallalla on rooli, ja silloin puututaan tavallaan uskonnonvapauteen, mutta niin kuin, tavallaan rikoslain perusteen. Mitä tulee uskonnonopetuksen asemaan yhteiskunnassa, niin olen ollut taipuvainen ja olen julkisestikin jossakin ehättänyt lausumaan, ja voi olla, että en koskaan enää saa kirkosta virkaa, vaikka hakisinkin, että minusta voisi miettiä semmoista mallia liittyen siihen, mitä puhuit Helsingin tästä logistisesta ongelmasta, mutta vähän syvemmästäkin ongelmasta, nimittäin semmoista mallia, että samalla kun koulussa siirryttäisiin ikään kuin kaikille yhteiseen, mä pitäisin niin kuin kylmän rauhallisesti järkevän, että kaikille opetettaisiin uskontoja, siis sillä tavalla uskonnosta ilmiönä. Olisiko se uskontotiede, pitäisikö se olla sen tyyppinen sana ala-asteella, uskontotiede voisi olla vähän outo termi, mutta siis tarkoitan sellaista, joka olisi kaikille oppivelvollisuuteen kuuluvaa, jotta saadaan se uskontoja koskeva sivistys, jota tarvitaan diplomatiassa, kansainvälisessä kaupankäynnissä, monessa asiassa. Tämmöinen voisi olla. Ja sitten sen lisäksi, ikään kuin siinä diilissä uskonnollisten yhdyskuntien ja kirkkojen kanssa, niin sitten katsottaisiin, että nämä voivat tulla koulun tiloihin ja järjestää siellä sitten niin kuin oman uskonnon opetusta, johon voi liittyä uskonnon harjoittamista, kunhan kaikki tapahtuu hyvien tapojen ja lain mukaan, ettei mitään rikota. Ja se olisi vapaaehtoista niille perheille ja lapsille, jotka siihen haluaisi osallistua. Silloin toteutuisi uskonnonvapaus, ja silloin tämä uskonopetuksen logistiikka olisi yksinkertainen, mutta tiedän, että tätä eivät hyväksy ateistit, vapaa-ajattelijat, eivätkä varmaan uskonnolliset yhdyskunnatkaan, mutta Kantola on ikään kuin alustavasti taipuvainen hyväksymään tämän mallin. Oliko Joukolla kommentti Kantolan malliin? No jatka. Joo, puheenjohtaja. Tietysti täytyy aina lähteä siitä, että tieto ja tietäminen on parempi kuin tietämättömyys. Meillä tässä joku
kerta käytiin jonkun asian yhteiseduskunnassa keskustelua, jossa toivottiin, että alle 18-vuotiaille ei kerrottaisi uskonnollisia vakaumuksia kovinkaan paljon. Mä totesin mielessäni, en voinut sitä salissa sanoa, että tietysti jos meidät kaikki laitetaan tynnyriin 18-vuotiaaksi asti, niin hyvähän siitäkin varmaan sitten tulee, koska jokainen me välitämme toinen toisillemme arvoarvostelemme. Sehän on aivan selvä asia. Ja ei uskonto tässä suhteessa ole ratkaisevalla tavalla kuitenkaan erilainen, vaikka toki uskonnolla on ihan oma ulottuvuutensa, niin kuin tiedämme. Mutta se, mikä pikkasen jatkaisin tuosta slaidista, jonka tuonne heitin, niin tavallaan mikä tuo vähän tähän meidän tämän päivän suomalaiseen yhteiskuntaan. Mehän olemme noin 60 vuoden jaksolla siirtyneet aika lailla sieltä vasemmalta ylhäältä henkisesti ohjaavista, perinteitä korostavasta yhtenäiskulttuurien ajasta, siis kulttuurien ajasta aikaan, jossa korostuu mosaikkimaiset erilaiset arvot, hyvin yksilölliset arvot ja myöskin nimenomaan materiaaliset eli aineelliset arvot, siis todella niin kuin aineellisen elintason merkityksestä. Tämä on ollut yleinen trendi meillä, tämän ihan omasta vähän teoreettisesta tutkimuksesta riippumaton tutkimuskin se vahvistaa. Tässä on kirkkojen ongelma, tässä on myöskin työväenliikkeen ongelma, tässä on monien aatteellisten toimijoiden ongelma, että tavallaan on tultu sieltä, missä kaikkia ikään kuin vähän valmiiksi ohjattiin aikaa, jossa kaikille pitää kaikki myydä uudestaan ja moneen kertaan. Ja tämä on minusta suuri kysymys Suomessa. Se koskettaa kaikkia meitä, minua kristittynä, uskontoja, mutta myöskin muita toimijoita Suomessa. Ja tämä on niin kuin maailmanlaajuisesti tavallaan vähän ainutlaatuinen ilmiö, koska muualta löytyy aika vahvoja, voimakkaitakin, yhdenmukaistavia kulttuureja, joista tässä on joitakin viivähdyksiä saatu. Jyri. Siis totta kai yhdenmukaistavat mallit ovat aina helpompia kuin sellaiset mallit, jotka pyrkivät luomaan niin kuin siis jotenkin niin kuin erojen tunnustamista ja tunnistamista, monikulttuurisia tai moniuskontoisia tai monikielisiä rakenteita. Ja joskus joistain asioista pitää varmaan maksaa tietty niin kuin hinta pragmaattisissa järjestelyissä. Mutta mä sanoisin siitä huolimatta vielä näihin Helsingin kunnallispolitiikasta ja se, että on pieniä uskonnollisia ryhmiä. Tämähän helpottuu ajan myötä. Jos tällä hetkellä jonkun uskonnon vähemmistöuskonnon edustaja on kouluissa tietyllä alueella X määrä, niin jonain kymmenessä koulussa, niin muutamien vuosien päästä niitä onkin sitten sen yhdessä koulussa sääksmäänä ja voidaan siellä toteuttaa sitä opetusta. Eli jos ajatellaan niin kuin monikulttuuristumisen niin kuin kasvukäyriä, niin helpottuu vähemmistöuskontojen opetus pitkällä tähtäimellä. Ja toinen asia, mikä on minusta tärkeä periaatteellinen kysymys, puhuttiinpa uskonopetusta tai uskonnon opetuksesta tai mistä tahansa muusta, niin se on se, että sellainen sekulaari uskontovapaa tila, joka olisi ikään kuin yhteinen, niin se on itsessään jo yksi katsomuksellinen valinta. Ja sekulaari tila ei ole neutraali, se ei ole objektiivinen, se ei ole kaikille yhteinen. Se on erään ideologian tyhjentämä tila, joka työntää marginaaliin muut katsomukset, eli esimerkiksi uskonnolliset symbolit. Ja siinä mielessä Ranskan malli ei ainakaan ole monikulttuurinen malli, se on monokulttuurinen malli. Ja sen takia mun mielestä se on myös vaarallinen malli, jos me halutaan sellainen yhteiskunta, jossa on monta eri väriä, monta erilaista katsantokantaa, monta erilaista ääntä yhteisellä torilla. Jatka. Tähän nopeasti vastattakoon. Mä nyt vähän ymmärsin, että pidit Ranskan mallia jotenkin uskonnottomana ja ateistisena. Sitähän se ei ole, vaan se on nimenomaan tunnustukseton, puolueeton kaikkia maailmankatsomuksia kohtaan. Ja yksi syy, miksi se aikanaan yli 100 vuotta sitten Ranskassa saatiin läpi, oli se, että ennen kaikkea Ranskassa katolinen kirkko ja muutkin uskonnolliset yhteisöt kokivat sen omaksi suojakseen silloin kovaa vauhtia etenevää ateistista sosialismia vastaan. Se takasi, että valtio ei voi olla ateistinen. Sen pitää asettaa ateismikin yhtenä maailmankatsomuksena samalle viivalle kuin uskonnot. Eli mä nyt vähän näkisin vähän eri lailla ton, että jos meillä on koulu, jossa oppilaita ei erotella niin kuin nyt erotellaan uskonnon tunneilla, mitä en pidä hyvänä asiana heidän katsomuksensa mukaan, vaan heitä pidetään kansalaisina. Meillä on tietyt tasavaltalaiset perustuslain arvot, jossa ihmiset ovat yhdenvertaisia, heillä on samat ihmisoikeudet. Ja mun nähdäkseni koulun pitäisi olla ennen kaikkea tällaiseen niin kuin tasavaltalaiseen kansalaisuuteen kasvattava instituutio. Jos saa jatkaa vielä. Jyri vastaa. Tähän, että siis jos ajatellaan, niin kun, että Ranskan
mihin se on käytännössä johtanut? Se on johtanut siihen, että kiistellään siitä, että saako olla uskonnollisia symboleja pukeutumisessa julkisessa tilassa, julkisessa virassa. Ja se on mun mielestä siis kuitenkin sellainen ideologinen valinta, jota ei voi pitää puolueettoman. Jos minulla vaikka suuri halu pitää isoa ristiä tässä näin, ja niin eihän se ole mikään puolueeton valinta, että mulle sanotaan, että pistä se taskuun. Ja tämähän on heijastunut myös Isossa Britanniassa jossain tietyissä kiistoissa vähän samantyyppiset kysymykset. Mutta jos mennään siihen uskonopetukseen, voisin puhua siitä pitkään, mutta jos sanon ihan lyhyesti, yritän sanoa sen oman argumenttini ytimen, että minä näen, että uskonnollisilla traditioilla, niiden parhailla perinteillä on paljon annettavaa yksilöiden kasvattamisessa, motivoimisessa hyvään yhteiskunnalliseen yhteiseen elämään, ja fiksu yhteiskunta nappaa ikään kuin niiden uskonnollisten perinteiden voiman julkisessa koulussa osaksi tavallaan sitä kasvatusprojektia. Integroi ikään kuin ja rakentaa siltoja kodista kohti koulua. Ja tässä avainasema on alaluokat. Ja jossa on kysymys uskonnonopetuksessa pitkälti narratiiveista, siis kertomuksista ja muista tällaisista asioista. Ja sen takia varsinkaan alakouluun Kantolan mallia ei voi tuoda. Myöhemmissä vaiheissa koulua, vaikkapa lukiossa ja miksei jossain yläkoulun ihan ylemmissä luokissa, omaa uskontoa voidaan opettaa yhteisryhmissä. Oman uskonnon periaatteen ollessa rikkomaton. Eli muslimioppilas on muslimi ja hän lähtee sitä omasta traditiosta ja samassa luokassa on luterilainen oppilas, ortodoksinen oppilas, vaikka krishnatietoisuuden oppilas. Ja sitä kautta voidaan synnyttää yhteisessä luokkatilassa oman uskonnon opetuksen periaatteellisissa raameissa dialogia, joihin kasvetaan sitä kautta, että lähdetään sieltä omasta oppimispolusta aivan pienen lapsen kohdalla. Pedagogiikka estää jo semmoisen uskontotiedon opettamisen hyvin alakoulussa. Nopea pikakommentti tähän. Nyt ikään kuin vähän hämärtyi se, että uskonnon opetus koulussa suurin ongelma on se monikulttuurisen yhteiskunnan toimivuuden kannalta, että oppilaat jaotellaan ryhmiin heidän niin kuin, käytännössä heidän vanhempiensa uskonnon mukaan. Että pienellä lapsillahan ei ole uskontoa, vanhempien uskonto on se, mikä määrää. Ja mä näen sen kyllä yhteiskunnan yhteisöllisyyttä hajottavana voimana sen sijaan, että siellä olisi esimerkiksi elämänkatsomustiedon filosofian yhteinen oppiaine, missä ei sitouduta vain yhteen traditioon. Mutta tehän on yhdessä koko muu koulu. No niin, nyt panna debatin henkeä alkaa olla. Mä oon tässä kerännyt vähän yleisöpuheenvuoroja, mutta ennen kuin niihin mennään, niin Ilkalla on vielä puheenvuoro. Niin, puheenjohtaja Jyri Komuloinen, tiedän edustaa kirkon teologisessa ajattelussa terävintä kärkeä. Siis sanon sen siitä syystä, että kerran hiippakuntakokouksen vai pappien kokouksen tilasimme sinut esitelmämme juuri siitä syystä. Muistan sen Nantalin kokouksen. Tämä uskonnonopetuksen, se on hyvä esimerkki, jossa voi miettiä sitä, että mikä on valtion rooli, koska se on julkinen koulu ja niin edelleen. Siinä on hyvä testata, mitä tämä voisi tarkoittaa tai mihin suuntaan voisi kehittää. Jos meille tulee, kun tämä monikulttuurista, moniuskon toistuu tämä suomalainen yhteiskunta, niin onko selvää, että islam tai jotkut muut uskonnot, jotka tänne tulee vahvemmin, että heille ikään kuin sopii sen uskonnon omista lähtökohdista sellainen uskonnon opetuksen malli, jossa se on se oman uskonnon opetus, jossa ei saa olla tunnustuksellisia elementtejä, jossa ei saa olla uskonnon harjoittamisen elementtejä mukana, koska kun uskonnonvapauslaki, sen henki, siis se täytyy olla vapaata. Niin kauan kuin se kuuluu oppivelvollisuuteen, niin siinä ei saa olla uskonnon harjoittamista, johon velvoitetaan ihmisiä. Onko tämä niin kuin se näkökulma tai se malli, joka tyydyttää muita kuin meidän tätä luterilaista kirkkoa, joka on tottunut siihen, että pikkuhiljaa harmaannutaan tai otetaan sillä niin kuin rauhallisemmin ja puhutaan tästä etiikasta enemmän, eikä niinkään siitä, mikä on uskonnolle ominta. Itse olisin taipuvainen ajattelemaan, että luterilaisella kirkolla on vähän ongelmia siinä perustelussa, siinä kohdassa, kun sanotaan, että se uskonnon traditio siirretään seuraavalle sukupolvelle. Eikö uskontoilmiönä ole sen tyyppinen, että se tradition siirto tapahtuu parhaiten juuri uskonnon harjoittamisen kautta, eikä informaation jakamisen kautta. Ja kun tämä uskonnon vapauslaki ja perusopetuslaki lähtee siitä, että se on enemmän niin kuin informaation jakamisen tapaista se oman uskonnon. Tämä on vain se niin kuin kysymys. Mä mietin, että miltä se näyttää muista uskonnoista. Arvelen muistavani oikein, kun sanon, että esimerkiksi ortodoksikirkon puolella on tässä on ollut vähän enemmän vaikeuksia tämän oman uskonnon mallin sisäistämisessä ikään kuin uskonnottomana kuin meillä luterilaisilla.
No niin, otetaanpa muutama yleisökysymys sieltä ja aloittaa. Pidetään terävinä kysymykset. Tässä PEN puheenjohtaja puhui siitä, että kenties koulutus koulujen pitäisi jollakin lailla vastata uskonnonopetuksesta. Mä en tiedä, mun ymmärtääkseni Sosten puolue aikanaan on päättänyt, että näin ei saisi olla. Ja muistan omasta kouluajasta, niin kaikille yhteinen aihe alakuluokilla oli ei lainkaan uskontotiede, vaan Raamatun historia. Koska ymmärtämättä Raamatun historiaa ei ymmärrä vanhempia taideteoksia ylipäätänsä. Ja varmasti se, mikä Kantola esitti tässä, että se on, helpottaa keskustelua muiden kanssa, jotka tulee samanlaisista ympäristöistä tai samanlaisesta kulttuurista. Jos tietää, kuka oli esimerkiksi David ja Goliat. Jos ei tiedä, niin sitten on kerta kaikkiaan ulalla. Ja valitettavasti kirkon kiinni pitäminen siinä, että koulussa pitää opettaa luterilaisuutta luterilaisille oppilaille, jotka eivät itse ole saaneet valita sitä, vaan joiden vanhemmat ovat valinneet sen niille, niin se on minusta kaikkea muuta kuin demokraattista. Ja toivoisin, että voitaisiin jonkinlaista yhteisymmärrystä löytää sen puolesta, että ainakin alaluokilla niin se olisi Raamatun historiaa, jota opetettaisiin, Raamatun tarinoita, jotka käytäisiin läpi. Nehän on tarinoita, mutta ne on yhteisiä sekä juutalaisille että kristilliselle että muhammettilaisille. Pitää muistaa, että Korani perustuu pääosin juutalaiseen ja myös kristittyyn perinteeseen. Ja Jeesushan pidetään eräänä Muhammedin, niin kuin muhammettilaisuuden profeettana, profeetan, ennen itse profeetta Muhammedia. Ja pitää myös muistaa, että melkein kaikki ne sharia-lain kauheudet, joista lähes päivittäin niin kuin kauhistellaan jossakin puolen eduskuntaa, niin nehän ovat pääsääntöisesti juutalaisten toorarullien lakeja. Mutta stop. Siis mun kysymys oli, että onko mahdollista löytää jonkinlainen yhteisymmärrys siitä, että koulussa pienille lapsille ei opeteta uskontoa, vaan Raamatun historia. Kiitos. Anna siihen viereen mikki. Jarkko, haluaisitko sanoa tuohon jotain? Korjaan vaan asiavirheen. En kannata uskonnon opetusta koulussa. Kyllä kannatan tietojen jakamista eri uskonnoista. Esimerkiksi historiaoppiaineen osanahan sitä tehdään jo nyt. Sieltä. Ilkka Ristimäki. Komulaiselle. Meitä on kasvava määrä suomalaisia, joiden lapset käyvät ulkomailla vanhempien työn tai opiskelujen vuoksi kansainvälistä koulua. Niissä missään ei uskonnon opetusta. Eikä se tila siellä koulussa sen takia, että sieltä on uskonto poissa, koska uskonto hoidetaan kodeissa ja yhteisössä. Ei se tila ole mitään muuta kuin uskonnoton. Ei siellä vallitse joku toinen uskonnon sijaan täyttävä ilmapiiri. Ei todella. Ei sellaista musta kannata kuvitella. Ja sitten kaikille, mä olisin kysynyt, kun jäi vähän epäselväksi, että onko nyt niin, että olisi kiva jos jokainen vastaisi, että hyväksyttekö Suomessa uskontoneutraalin valtion? Anna sinne taakse mikki. Kiitos, Irma Peiponen. Kyllähän politiikassakin tietysti toisten ymmärtämiseksi pitää tuntea myös toisten uskontoja, sitä pohjaa. Mutta kun uskontokunnat etsivät sitten sitä pienintä yhteistä jaettavaa eläkseen jollakin lailla sovussa, niin tämän päivän keskusteluista jäi vähän sellainen, että onko nyt käännytty siihen suuntaan, että uskonnottomat marginalisoidaan
ikään kuin uskonnossa. Sitten en malta olla tuohon katsomusaineiden opetukseen entisenä ET-opettajana ja humanistina puuttumatta. Kun me elämme samassa yhteiskunnassa, niin silloin varmaan näitä eettisiä kysymyksiäkin pitäisi pystyä käsittelemään yhdessä. Opettaa jo koulussa uskontojen kertomukset, uskontojen opit, eettiset kysymykset, miten tässä maailmassa yhdessä oikein eletään. Siihen minun mielestäni tietysti elämänkatsomustieto olisi paras, mutta kun siihen ei ymmärrän ole poliittista mahdollisuutta, niin silloin juuri sellainen yhteinen aine, missä näitä olisi sitten millä nimellä tahansa, missä näitä asioita lapset voivat yhdessä käsitellä, kun yhteiseen yhteiskuntaan kasvamme, olisi paras mahdollinen. Hyvä, anna tähän seuraavalle Rainer. Kiitos. Rainer Smedman, ja en voi olla puuttumatta, kun itse olen kohta 30 vuotta opettanut rinnakkain historiaa, yhteiskuntaoppia, taloustiedettä ja uskontoa, joka kaikkiin on pätevyys. Niin täällä Jyri Komulainen, tietenkin tämä sali on tavattoman hyvä, se oli nimittäin melko paatoksellinen se puheenvuoro, joka sinulla oli, joka koski tätä ajatusta, että kristinuskon, siis sitä perinteestä, että se pitää tuoda esiin, totta kai. Mutta sieltä nousee pohjalle semmoiset tärkeimmät arvot kuin etiikka ja moraali. Onko niin, että vain ja ainoastaan uskonnonopettaja voi puhua moraalista? Kyllä historian ja myös kirjallisuutta opettaneena voin katsoa, että nämä ovat myös aineita, joissa moraalia tulee nimenomaan käsitellä. En sano, että uskonto pitäisi, mä en ota nyt siihen kantaa, onko, mä olen niitä aikanaan niitä opetussuunnitelmia joutunut itse tekemään niin monia, että en ota nyt kantaa siihen, pitääkö se poistaa. Mutta tämä, jos vain ja ainoastaan lähdetään yhdestä periaatteesta ja se unohdetaan sitten niillä muissa aineissa, niin silloin tulee kyllä nuorille, mä puhun nuorista, mä puhun alakoulukeista vai nuorista, puhun yläkoulukeista, niin hieman vääristynyt kuva maailmasta. Okei, okay, and next, Peter, tuonne. Thank you. Thank you for, sorry, I can't speak Finnish. Also, I'm Hungarian, I could speak in Hungarian, as many think it would be understandable, but I don't think so, because I don't understand a word if you speak Finnish. I'm very happy with this panel because it's in a kind of continuation of our panel, and in a way my paper included many of these issues. And I would like to refer to especially to Jarkko Tontti's remarks, if I pronounce your name well, sorry if not, thanks. I would have some short remarks. First of all, it's a kind of myth that secularism and especially laicism, French laicism, is a kind of neutral, out of context, meta ethos or a kind of meta theory. It's an ideology which was invented by 19th century thinkers, and even figures like Emil Durkheim, who is a kind of theoretician of secularism, himself wrote a book or wrote chapters about how morality, which is superior to any kind of religious morality, could be implemented by reforming education. So it was not the case that secularism came as a kind of solution or as a kind of view from nowhere. It was a position which was in a way developed and introduced in a society. So I wouldn't say that your point is correct in a historical sense. And many theoreticians like Talal Asad or others shown that
that even this war of religion discourse is a kind of myth, but mainly the invention of the secular as such, and secularism as such, was a historical process with very definite ideological and philosophical backgrounds, which is, it doesn't mean that it's illegitimate. I don't say that it's illegitimate. I just want to argue that it is one position among the other positions, and that's why I would say that if you, for instance, consider the French Burqa debates, the so-called Stasi report, which concluded their debates and made the proposal of banning the burqa and other religious symbols in public schools and public spaces, totally and systematically neglected the contribution of those scholars and those Muslim personnel who tried to argue that it is against the rights and the identities of those citizens who are citizens of the Republic in the same way as is a citizen of a doctor from Marseille. So it's very important to see that it was really an ideological decision. It was not, even there were former legal decisions, legal cases when it was told by French courts that it's not against laïcité and the republicanism that Muslim women wear their headscarves in schools. So it was a totally, clearly, ideologically based decision. And that's why I would refer to the Indian case. I think that, and this is what I tried to mention in the closing remark of our panel, European politicians, intellectuals, and so forth, need to learn from other cultures, because we are always speaking about multiculturalism, we are always speaking about pluralism. But what kind of pluralism? I would introduce a kind of distinction between active pluralism and passive pluralism. It's not my terminology, it's a colleague of mine from Antwerp who uses this. Passive pluralism says that you can be anybody at home, but if you enter the street or the school, you have to forget about it. Citizens are not empty boxes, I think. Citizens have crisscrossed identities, I think, and it's very important to see. And that's why I was very happy by your reference. I also work on India and certain secularism debate and all these issues. So I think it's very important to see that secularism is an ideology. There are other ideologies. There are Catholicism, conservatism, but secularism is one ideology among the others. Sorry for being too eager to comment, but I still take two remarks. Sorry, there was one. Siellä oli yksi ja sitten oli sinulla ja sen jälkeen pääsette irti. Mutta tämä on tämmöinen osallistuttava paneelikeskustelu, että pysytään kaikki vireessä. Joo, minä olen Tapio Lampinen Jyväskylästä ja tietysti voisi ensimmäiseksi sanoa, että kun minä asuin 40 vuotta täällä Helsingissä ja nyt olen asunut 7 vuotta Jyväskylässä, niin minua aina välillä ottaa päähän se, että sanotaan, että kaikki asiat Suomessa pitää järjestää helsinkiläisten ongelmien mukaan. Se on siis tosiaan hyvin häiritsevä meille tuolla maaseudulla Tarsiville. Tuosta kun puhuttiin tästä vanhempien oikeudesta määrätä lastensa uskonnonopetus julkisessa koulussa, niin siitähän on YK:n julistus 80-luvulta, nyt en muista sitä vuotta, se voi kuka tahansa katsoa se. Siinä suoraan selvästi sanotaan, että vanhimmilla on tämä oikeus, se tulee sieltä. Sitten ehkä tämmöinen, kun ollaan tämmöisessä sosialistisessa porukassa, niin kun Espanjassa sosialistit olivat vallassa, niin he rupesivat kehittämään parempaa uskonnonopetusjärjestelmää julkiseen kouluun, että siellä oli tämmöinen katolisen kirkon masinoima. Ja he tutustuivat ympäri maailmaa ja Indonesiasta he löysivät sellaisen vähän tämän sinun mallisi mukaisen, jossa 5 eri uskontoa opetetaan Indonesian kouluissa ja he ajattelivat, että siitä he ottavat mallia. Mutta kun sitten minä kerroin, millainen on suomalainen malli, niin he sanoivat, että sehän on erinomainen.
se täyttää nämä YK-normit ja se pitäisi ottaa malliksi koko Euroopassa, että näin nämä espanjalaiset sosialistit. Sitten voisi tietysti sanoa, että en halua missään nimessä puolustella uskontoja aiheuttamaan väkivaltaa ja muuta, mutta aamupäivällä täällä, kun ette ollut läsnä, niin tuli esiin myös se, että 1900-luku on ollut ihmiskunnan historian väkivaltaisin vuosisata, ja sekulaarit aatteet ovat aloittaneet nämä molemmat, tai nämä väkivaltaisuudet, mitä 1900-luvulla oli, että ei se nyt uskonnon kanssa niin kauheasti pärjää. Ja vielä yksi kommentti ja sitten palataan paneeliin. Täällä. Ja Tuomas Martikainen, hyvää. Kiitoksia hyvistä puheenvuoroista. Toisin oikeastaan tarttunut tuohon, mitä aikaisemmin nostettiin jo esille, niin olisin kysynyt teidän näkemystä valtion ja uskonnollisten yhteisöjen välisestä suhteesta, että jos me oletetaan, että Suomi moniuskontoistuu ihan edelleen tästä näin, niin onko sekä luterilaisen että ortodoksisen kirkon tietyllä tavoin etuoikeutettu asema velvollisuuksineen ajan tasalla, vai pitäisikö esimerkiksi uskonnolliset yhdyskunnat yleensä ja mahdollisesti myös muut katsomukset asettaa samalle viivalle? Noin niin kuin. Tässä kysymys. Hyvä. Nyt aloitetaan sieltä päästä, Jyri. No kiitos. Ja tästä tuli pari kysymystä uskonopetukseen liittyen ja arvasin, että siihen mennään. Ja mä vielä palaisin siihen, että jos ajatellaan niin kuin uskontojen merkitystä yhteiskunnalle. Mä viittasin jo siihen, että ne voivat olla moraaliresursseja. Niin tässä mä nyt viittaan sitten kirjaan, joka moni teistä on saattanut lukea, Jonathan Gloverin kirjan Ihmisyys 1900-luvun moraalihistoria, jossa hän pyrkii nimenomaan 1900-luvun järkyttävän väkivaltaisen historian kautta pohtimaan etiikan kysymyksiä. Ei abstraktilla tasolla, vaan suhteessa siihen, mitä on nähty erilaisissa tilanteissa, milloin ihmiset käyttäytyvät hyvin pahassa ympäristössä ja milloin taas pahasti, että se on hyvä kirja ja se on hyvin kiinnostava, että aivan lopussa hän kirjoittaa, että meidänkin, jotka olemme uskonnottomia, tulee huomata uskontojen vahva merkitys moraalisena resurssina. Ja se on mun mielestä se pointti, onko meillä varaa dissata yhteiskuntana uskonnolliset identiteetit ja ne moraaliresurssina. Ja esimerkiksi koulun uskonnonopetuksen kautta ne voidaan ottaa ikään kuin yhteiskunnan hyödyksi. Ja mä annan nyt konkreettisen esimerkin, että uskonnonopetus on muuttunut ehkä enemmän kuin mikään muu oppiaine. Että miten minä uskonnondidaktikkona opetin omia oppilaitani, siis tulevia uskonnonopettajia, toimimaan. Mä opetin esimerkiksi, että kun ajatellaan pieniä lapsia, niin kertomuksilla on kertomuksen voima. Lapsille opetetaan kaikkia asioita kertomusten kautta. Mikään Raamatun historia sellaisena eksegetiikkana tai ajanhistoriana ei toimi eka, toka, kolmasluokkalaisille, vaan kertomus. Ja meillä on kertomuksia, joilla on 3000 vuoden historia. Ne on kiteytyneitä, kristallisoituneita inhimillisen viisauden ja minä näen myös jumalallisen viisauden kertomuksia. Ja esimerkiksi Joosef-kertomus. Sehän on kertomus sisarkateudesta. Se on kertomus koston mahdollisuudesta. Se on kertomus anteeksiantamuksesta ja kaikesta muusta. Jopa Jumalan johdatuksesta, jos haluaa nähdä niin sen kertomuksen. Ja mä sanon oppilailleni, joista tuli siis uskonnonopettaja, että käykää tätä kertomusta lasten kanssa läpi niin, että se kertomus on peilipinta. Lukekaa sitä, käykää sitä kertomusta läpi. Sitten miettikää lasten kanssa, mitä tämä kertomus kertoi. Miksi Joosefin veljet heittivät hänet kaivoon ja myivät orjaksi? Koska he kadehtivat häntä. Ja sitä kautta saadaan niin kuin lapsen elämän kysymyksiin ote, ja samalla opitaan jotain niistä kertomuksista, jotka strukturoi meidän taidehistoriamme ja muuta. Ja tämä on mun mielestä niin kuin se, mitä mä ajattelen. Ja sitten kun mennään ylemmille luokka-asteille, myös luterilaisille lapsille kuuluu kertomus Buddhasta, kertomus Muhammedista, vaikka ne eivät olekaan luterilaisten pyhiä kertomuksia, he voivat oppia jotain siitä. Ei voi uskontoa opettaa nykymaailmassa ilman, että opetellaan ja vertaillaan omaa uskontoa muihin. Ja tämä on mun mielestä aivan selkeä periaate, jota monet opettajat tällä hetkellä toteuttaa. Se ei ollut niin joskus aiempina vuosikymmeninä, mutta ajat on muuttuneet uskonnonopetuksen suhteen. Ja viimeisenä lausena vielä. Totta kai me tarvitaan yhteistä keskustelua, yhteistä dialogia. Ja mä korostan, että siellä koulussa ollaan niiden uskonnon tuntien lisäksi about 20-30 tuntia luokka-asteesta riippuen. Kaikilla opettajilla pitäisi olla vastuu niin kuin käydä keskustelua näistä asioista. Koulun juhlaperinteessä voidaan tuoda esille Ramadania, joulua ja mitä tahansa, vaikka ihmisoikeuksien päivää. Ja sitä kautta luoda sitä ymmärrystä sitten siinä muussa koulun toiminnassa. Ei se uskonopetus ole ongelma, se on yksi startti
piste näille reflektioille, joka toteutuu siis myös muissakin oppiaineissa ja muissakin koulun tilaisuuksissa. Ilkka, jatka. Kiitos puheenjohtaja. Yritän käydä läpi näitä kysymyksiä, joita oli monia, osittain liittyvät toisiinsa. Kysymys, joka oli alussa ja sitten lopussa myös on tämä kysymys uskontoneutraalista valtiosta. Mitä ajattelisin siitä? Kun tässä on esitelty kolme eri mallia mielestäni. Ranskan malli, jossa on tämä vahva tänne maallisuuden periaate lähtien siitä, että burka-kielto tuli voimaan, joka on minusta aika outo, aika raju veto. Täsmennys, se ei ollut burka-kielto, vaan kaikkiin näkyvien uskonnollisten symbolien kielto koulussa, siis myös juutalaisten kipalakit, isot ristit. Joo, niin laajempi. No joo, anyways, siis Ranskan malli on yksi. Sitten toinen ikään kuin ääripään malli, jonka Peter hyvin, kiitos Peter kommentista, nostit esiin myös paitsi Jyri, niin sitten Peter, siis tällainen, että yhteiskunnan lainsäädäntö adaptoituu erilaisiin moniuskontoisissa valtioissa erilaisiin uskontojen omiin traditioihin tai normistoihin niin, että olisi niin kuin kuvasit sitä eri lainsäädäntö, avioliittolainsäädäntö yksille uskovaisille ja vähän toisen tyyppinen toisille. Se on minusta tosi kaukana tästä Ranskan mallista. Siinä välissä minusta on sitten USA-malli, jossa on moniuskontoisuus, jossa valtio ei puutu juurikaan uskontojen toiminta, antaa uskontojen tunnusmerkkiä näkyä vahvasti. Se on julkisessa elämässä näkyvillä, mutta ei niin, että valtiolla on siinä mitään roolia. Ainakin sen periaatteessa pitäisi olla, tai siis se ihanne on tämä, se tausta siellä. Sitten Suomen nykytilanne on ehkä tästä sitten siihen suuntaan, että meillä valtion ja uskonnon, näiden kahden uskonnon, kahden uskonnon erityisaseman valtiossa on tietyllä lailla olemassa vaikka, ja sitten hyvin homogeeninen uskonnollinen traditio, mutta muuttumassa moniuskontoisemmaksi. Mä ajattelen ja kuvittelen ja ennustan, että Suomi on menossa niin kuin tähän USA:n suuntaan, ja toivon, että ei olla menossa Ranskan ratkaisun suuntaan, mutta en pidä myöskään niin kuin näköpiirissä sitä viisaana sitä, että edettäisiin siihen Intian mallin mukaan. Meidän todellisuus on ainakin vielä hyvin paljon kauempana. Mä toivoisin, että yhteiskunnan lainsäädäntö, tänne vahva yhdenvertaisuusperiaate on meidän lainsäädännön keskeisiä asioita ja siinä pitäisi kohdella kaikkia. Taata nimenomaan, että kaikilla kansalaisilla uskontokunnasta riippumatta on samat perusoikeudet. Tämä on minusta tavattoman tärkeä. En tunne sitä Intian malleja, että mitä kaikkea siellä voi olla sitten sisällä. No sitten toinen kysymys, tämä oli ensimmäinen kysymys, mutta käsittelen vain kaksi näistä monista. Liittyy edelleen tähän katsomusopetukseen, uskonopetukseen, arvokasvatukseen, joka se arvokasvatus on se termi, jota on paljon käytetty uskonnonopetuksen argumentaationa. Siinä on vissi pointti, en ollenkaan väheksy, ja tämä narratiivisten opetustapojen, kertomusten merkitys arvojen opettamisessa on tärkeää. Mutta niin kuin täällä hyvin todistettiin, niin sitä tapahtuu myös historian opetuksen monien muiden aineiden kautta. Voidaan käyttää kertomuksia, voidaan opettaa, niin kuin suorittaa ikään kuin arvokasvatusta. Minulle kävi niin, että kun mietin näitä kysymyksiä uskonopetuksen arvokasvatuksen osalta, niin sitten satuttiin menemään pikkuseen teatteriin täällä Helsingissä katsomaan Kilimanjaron Lumet-niminen hieno ranskalainen elokuva. Ja silloin mieli oli sillä tavalla auki itsellä, että hemmetti, elokuva, jos mikä, on arvokasvatuksen väline. Kuulemma Stalin ja Hitler ovat ymmärtäneet samaan aikanaan. Mutta että meillä on siis taide, kulttuuri laajasti kuljettaa mukana valtavan potentiaalin arvokasvatuksen auttamalla ihmistä samaistumaan kärsimykseen, tuskaan, iloon ja kaikkeen erilaisiin tunteisiin ja kokemuksiin, yhteisöllisyyttä ja niin edelleen. Mä luulen, että tätä potentiaalia pitäisi käyttää meidän paljon enemmän sen lisäksi, että on nämä perinteiset arvokasvatukset. Ja vielä puheenjohtajan lopuksi, minusta olisi kiva kokeilla semmoista tuntikehysmallia, jossa meillä olisi filosofia ja etiikka oppiaineena, siis ikäryhmätasoisesti, ala-asteelta, ekaluokalta lähtien. Lapsethan on filosofisimpia olioita, mitä tässä maailmassa liikkuu. Me emme aikuiset ole kovin filosofisia enää. Ja myös teologisimpia olioita. Lasten kanssa voi myös teologisoida. Kiitos. Yritän vastata niihin kysymyksiin ja ajatuksiin, mitä nyt enää muistan, mutta siihen herralle eturivissä, jonka nimeä en nyt pysty palauttamaan mieleeni Peterille. Kyllä, totta kai tunnustukset on sekulaari yhteiskunta, on ideologia. Ja niin kuin sanoit, katolinen kirkko on ideologia, evankelis-luterilainen kirkko on ideologia. Siitä ei ole mitään epäilystä. Ja painotan, että kyseessä ei ole ateistinen ideologia,
vaan ideologia, joka suhtautuu kaikkiin maailmankatsomuksiin yhdenvertaisesti, jonka luulen, että kaikki sosiaalidemokraatit olettaisin pitävän hyvin kestävänä lähtökohtana. Mutta väittäisin myös, että se on yhä monikulttuuristuvammassa Euroopassa paras ideologia. Järjestää tämä yhteiskunta toimivasti niin, että jokainen tuntee olevansa tasavertainen kansalainen, on hän sitten muslimi tai uskonnoton tai vaikka ei edes itse tiedä, mikä hänen katsomuksensa on. Tästä on, niin kuin, tästä on kyse. Lyhyesti vielä tuon viimeinen sana, pääsen onneksi sanomaan viimeisen sanan tähän uskonnon opetukseen, että Jyrin hyviin pointseihin aina minusta jää se keskeinen sanomatta. Nykyinen niin sanotun oman uskonnon, joka on siis vanhempien uskonnon opetusta, toisin kuin sanoit, lapsi ei ole teologinen, vaan jokainen syntyy uskonnottomana. Ongelma on se, että me pirstaloidaan meidän nuorisoa koko ajan pieniin toisista eristyneisiin ryhmiin. Siellä on muslimioppilaat eri ryhmässä kuin evankelis-luterilaisten vanhempien lapset ja niin edelleen. Ja tämä ei niin sanotusti lupaa hyvää meidän yhteiskunnamme toimivuuden kannalta. Ja siksi se kuulosti hyvältä, mitä Kantola sanoi, että uskonnonopetuksen tilalle asteittain, huomioiden tietysti niiden satojen uskonnonopettajien työpaikatkin pitkillä siirtymäajoilla ehkä olisi syytä pyrkiä yhteiseen filosofiseen uskontoihin uskontojen ulkopuolelta tarkastelevalla otteella suuntautuva oppiaine, jossa moraali ja etiikka ja uskonnot ovat yhteiskunnallisia inhimillisiä ilmiöitä, mitä ne tietysti ovat. Ehkä jossakin vaiheessa käy niin, että eri uskonnolliset ryhmät kaikki saavat jäsenmaksujensa keruuoikeuden valtion kautta. Ehkä se on jossakin vaiheessa kehitys. Tämä kansainvälinen koulu oli hyvä esimerkki. On kaksi asennetta. On toinen on, että vaikka ei ole uskonnonopetusta, niin sallitaanko uskonto? Ja sitten on se toinen asetelma, jota ehkä Tampereen yliopiston 70-luvun kasvattina saatan olla joskus kokenutkin. Katsotaanko uskontoa vähän niin kuin alaspäin. Ne on kaksi eri asennetta kaikesta huolimatta. Tampereen vaihe oli kovin hyvä. Minulla ainakin opin sen, että Karl Marx ei ollut isänsä alkuperäisen uskonnon mukaisia asioita lukenut kovin tarkkaan, koska siellä puhuttiin muun muassa riimun vuodesta ja omaisuuden palautuksesta 50. vuotena, että ehkä hän olisi lukenut sen kohdan tarkemmin, niin Marxin teoria olisi ollut vähän sitten toisenlainen. Minusta tämän päivän kerronta, ennenhän me koulussa opimme sotien historian kautta asioita, nyt me Iltalehdistä luemme sotaa ja moraalittomuutta. Toivoisin kuitenkin kouluihin parempia arvoja, niitä arvoja, joissa minun velvollisuuteni on sinun oikeutesi. Tämähän on syvimmiltään niin kuin kristinuskon ja juutalaisuudenkin peruslähtökohta. On siis velvollisuuksia, mutta ne ovat myöskin samalla toisen oikeuksia, kun ne käännetään tämän päivän kielelle. Ja ihan viimeiseksi puheenjohtaja, luettaisiko Raamatun historiaa? Kyllä mielellä oli tosi hyvä, sain yleensä kympin siitä, mutta ehkä tämä kertomukset on se sama sana. Islamissa ne ovat kyllä kovin valikoidusti ja toisella tavalla. Onneksi me voimme kuitenkin lukea vanhaa testamenttia Uuden testamentin valossa. Tiedämme, miten Jeesus suhtautui asioihin. Älä tee pahalle vastarintaa. Hänhän oli valmis siihen kuolemaan asti, että kyllä tietysti tämän muotoisen kristinuskon opetuksen toivoisin olevan meille kaikille yhteinen. Jyri, lyhyesti. Lyhyt kysymys Jarkko Tontille. Onko, niin, ehkä se on yhdenvertaisuutta, jos kaikki tungetaan yhdenvertaisesti kaappiin, pois julkisesta tilasta. En mä tiedä, missä se kaappi sijaitsee, mutta se, minne uskonnon, se on se privaatti sektori, minne uskonnot julkisesta elämästä työnnetään. Ja vastaus yhtä lyhyesti. Mä luulen, että yhteiskunnallisten konfliktien vähentämisen kannalta on parasta, että uskonto on mahdollisimman yksityisasia. Pakko kysyä nyt semmoinen kysymys. Nyt katkaistaan tämä. Tämä on ihanaa, että meillä on näin elävä debatti kello 5 tämän pitkän päivän päältä, mutta mä otan vielä yhden kysymyksen kaikille panelisteille. Tämä minusta karkasi aika lailla mulle yllätyksestä tähän kouluasiaan näin voimakkaasti. Tämä on uskonto- ja yhteiskuntapolitiikka tämä keskustelu. Mä palauttaisin vielä yhden kysymyksen tänne yhteiskuntapuolelle. Mulle tuli mieleen, kun mietin tätä paneelikeskustelua, että kun Suomessa oli syvä lama 90-luvun alussa ja silloin jossain vaiheessa tuntui siltä, että kirkkohan nosti vahvasti sosiaalista profiilia siihen aikaan ja otti kantaa köyhyyden, hädänalaisuuden puolesta. Jopa siihen mittaan, että muistan kuinka
Risto J. Penttilä taisi olla silloin nuorsuomalaisten joukoissa, mutta hän tuohtui niin kovasti jostain arkkipiispan kannanotosta, että hän oli palauttamassa eroa kirkosta sen takia, että kirkko on näin yhteiskunnallinen ja sosiaalinen ja ottaa kantaa hyvinvointivaltion, joka ei, häne, ei, ei, ei kuulu kirkon tehtäviin. Mua kiinnostaisi teidän näkemykset siitä, että mikä tämmöinen kirkon yhteiskunnallinen rooli on, että onko tämä liian poliittista, että missä kohtaa se tulee liikaa politiikan varpaille, jos nytkin on aikamoiset tiukat ajat ja yhteiskunnallista hätää monenlaista, että kuuleeko kirkon tulla sieltä tällaiseen helposti politiikaksi katsottavaan juttuun. Onko se eettistä keskustella? Minkälaisia näkemyksiä tämä herättää teillä? Ja onko tällaisista niin kuin merkkejä? Nyt nopein saa vastaa ensimmäisenä. Ilkka oli ensin. No, kiitos puheenjohtaja. Kuulun siihen joukkoon vuonna 1999, joka allekirjoitti tämän, tai joka laati piispat yhdessä tämän kohti yhteistä hyvää asiakirjan, johon varmaan viittasit, josta tuli kritiikkiä muun muassa sosiaalidemokraattiselta ministeriltä myös, että miksei kirkko nyt keskity puhumaan Jeesuksesta, että mitä se tämmöisiin asioihin puuttuu. Mutta olen edelleen sitä mieltä, että on hyvä, jos kirkko ja muutkin yhteisöt, muut kuin julkinen valta, käyttää voimakkaita puheenvuoroja, jos ne on hyvin argumentoituja, rationaalisesti niin, että argumentit ymmärretään. On hyvä, että meillä on monia kansalaisjärjestöjä. Kirkko ei ole kansalaisjärjestö ainakaan omasta mielestä, eikä tietysti niihin verrattava samalla, mutta kuitenkin, että käytetään, on lähtetään keskustelua vahvalla profiililla, mutta varjelkoon, jos tämmöistä sanaa voi nyt tässä käyttää täällä tiloissa, niin meitä siltä, että kirkon johto alkaa esiintyä niin kuin poliitikkojen suuntaan sanomalla, että jos ette toimi näin ja muuta kurssianne, niin Jumala teitä rankaa. Siis tarkoitan, että jos lähdetään teologisilla perusteilla argumentoimaan niin kuin poliittisella yhteiskunnallisen keskustelun kentällä, niin silloin ollaan minusta vaarallisella tiellä. Ja kun viittasin alussa kirkkoministerin puheenvuoron kirkolliskokouksessa, niin näin siinä vähän semmoista ulottuvuutta. Ja se ei ole ollut meillä tapana. Siis kirkko rationaalisesti luterilaisen niin kuin ihmiskäsityksen pohjalta, etiikka on kaikille yhteistä riippumatta siitä, onko uskovainen vai ei. Ja on hyvä, että keskustelua käydään. Jyri oli seuraava. Kiitos puheenjohtaja. Mä luulen, että mä edustan erilaista teologista koulukuntaa kuin Ilkka Kantola liittyen siihen, että onko etiikka ikään kuin kaikille yhteistä vai tuleeko se erilaisten argumenttien kautta, jotka liittyy uskontoon. Mä kerron yhden esimerkin. Mä olin uskontojen maailmanparlamentissa, joka on semmoinen iso kansalaisjärjestötyyppinen tapahtuma, järjestetään 4 vuoden välein Melbournessa 2009, niin osallistuin sitten niin kuin istuin rivissä, kun paneelissa oli hinduoppineiden niin kuin tällainen tilaisuus, jossa sitten annettiin, kun sen koko parlamentin niin kuin aihe oli silloin ekologiset kysymykset, jossa annettiin hinduoppineiden julistus siitä, miksi luonnonsuojelu on tärkeää. Aivan sama johtopäätös, johon minä pystyisin niin kuin ikään kuin teologin argumentoimaan Raamatun ja kristillisen tradition tuloksena, mutta täysin eri argumentit. Ne argumentit oli hindulaisia. Ei mennä nyt yksityiskohtiin, mutta silloin mä tajusin, että eri uskonnot voivat tulla samantyyppisiin lopputuloksiin erilaisin argumentein. Mutta se on olennaista, että me löydetään se ja voidaan neuvotella ja etsiä se yhteinen lopputulos, vaikka motivaatio on erilainen. Ja mä näkisin, että kristillisen uskon niin kuin yhteiskunnallinen ulottuvuus aukenee kristillisestä narraatiosta, eli Raamatun teksteistä, ja Raamatun tekstit ovat paljon poliittisempia kuin meidän kirkko on halunnut myöntää niin aikoina, kun se on ollut osa establishmenttia. Jokainen voi aloittaa vaikka Hooseasta tai Aamoksesta vanhan testamentin puolelta ja sitten lukee vaikka synoptikkojen kuvaa, Luukkaan evankeliumia varsinkin Uudesta testamentista. Ja näin ollen summa summarum, kirkolla on varmasti enemmän juuri oman ydinsanomansa perusteella velvollisuus vahvoihinkin yhteiskuntapoliittisiin kannanottoihin, ei puoluepolitikointiin, vaan semmoiseen vapautuksen teologiseen ikään kuin profeetalliseen ääneen, joka nousee sieltä Raamatun lehdeltä. Jouko oli seuraava. Niin kuin Uusi testamentti kertoo Jeesuksen julkisen toiminnan aloituksesta, niin siinä oli selvästi sekä ihmisten aineellinen hätä että ahdistus, joka oli siinä aikana varmaan vielä todellisempaa kuin tänä päivänä, että ihmisten hengellinen hätä. Ja hän tietysti pyrki näihin molempiin antamaan vastauksia, ennen kaikkea tietysti hän ihmisten hengelliseen hätään. Uskoisin, että kirkon tehtävähän on helpottaa myöskin aineellista hätää ja tuoda esille se tosiasia,
että on epätasa-arvoa, epäoikeudenmukaisuutta. Siinä mielessä kirkko voi olla sen heikomman puolella ihan aidosti. Mutta kirkolla on ihan ainutlaatuinen sanoma tietysti sitten sovituksen ja anteeksiantamuksen julistuksessa. Ja jos ikään kuin se jää puuttumaan, niin sitten tämä ensimmäinen ei tietysti kauheasti auta. Niin, kiitos puheenjohtaja. Se on viimeisen sanan, mikä on lupaavaa. Kyllä, muistan tämän ulostulon ja se tuntui, voisiko sanoa, nopeasti ajateltuna hyvällä, koska se vastasi minunkin arvomaailmaani heikommista huolehtimista ja sosiaalista vastuuntuntoa. Mutta heti sen perään täytyy sanoa, että kun sieltä Raamatusta löytyisi kyllä perusteet hyvin toisenkinlaiseen poliittiseen näkemykseen, ja jos me nyt katsomme mihin kaikkeen, minkä tyyppiseen politiikkaan Raamattuukin tukeutuen ajetaan ennen kaikkea esimerkiksi Yhdysvalloissa ja myös monissa Euroopan maissa, niin se on varsin lyhytnäköistä ryhtyä ajamaan tiettyä Raamatun tulkintaa ikään kuin poliittisessa kontekstissa, koska aina voi löytyä vastaesimerkki sen verran, mitä minä olen Raamattua lukenut, mutta sieltä löytyy tukea suurin piirtein kaikille nykyhetkisille poliittisille ideologioille, mitä maailmasta löytyy. Ja sama pätee kyllä niihin hinduihin, mitä viittasit. Ja myös siihen, että lopulta sieltä kyllä etsivä löytää sen, mitä on etsimässä. Mutta tuntuu, että se on sen Raamatunkin suhteen kyllä juuri niin, että ensin oli se, mitä haluttiin puolustaa, ja sitten löydettiin se opillinen kohta sinne. Kiitos. Ennen kuin siirrytään tämän seminaaripäivän päätökseen, niin eiköhän anneta loistavat aplodit panelisteille ja hyville keskustelijoille. En ryhdy vetämään mitään laajakaarista yhteenvetoa siitä, että mitä tässä kolmen session ja tämän paneelikeskustelun aikana olemme käyneet, mutta täytyy sanoa, että mahtava määrä näkökulmia sekä maantieteellisesti että sisällöllisesti olemme tämän päivän aikana kattaneet, ja ainakin ajatteluruokaa on tullut runsaasti. Otan jokaisesta sessiosta yhden ajatuksen. Ensimmäisessä Sallituoma puhui Egyptin tilanteesta ja kuinka siellä demokratia on ongelmissa. Tai sanotaan, että islamistinen muslimiveljeskunta ja muut islamistisen liikkeen puolueet ovat muun muassa alhaista koulutustasoa hyväksikäyttäen saaneet tavallaan ostettua ääniä vaaleihin. Osittain ehkä senkin takia, että ei ole olemassa toimivaa hyvinvointiyhteiskuntatyyppistä mallia, vaan missä ihmiset joutuvat nojaamaan esimerkiksi hyvän tekeväisyyden kaltaisiin organisaatioihin arkielämässään, niin kyllähän se rajoittaa myös tavallaan yhteiskunnallista valintatilannetta, kun me katsomme täältä Skandinaviasta, Pohjoismaista käsin, miten yhteiskunta on järjestetty. Toisesta sessiosta minua vielä erityisesti tämä postsekulaari yhteiskunnan ajatus ja sitä, että modernismin tai yhteiskunnan modernisoituminen ja jatkuva maallistuminen on tietyssä kohtaa ehkä kääntynyt, että se ei enää rakenna entistä parempaa mallia tai pohjaa demokratian toteutumiselle, vaan postsekulaarissa tilanteessa joudutaan uskonto ottamaan eri lailla huomioon, jos halutaan pitää demokratia, myöskin demokratian niin kuin peliehdot tai edellytykset elinvoimaisina. Toinen vaihtoehto tietysti voi olla vieraantuminen. Eli tämä käsite minusta pitäisi meillä myöskin paremmin tuoda suomalaiseen keskusteluun mukaan. Kolmas sessio Yhdysvaltain sekä sisäisestä että sitten maailmanpoliittisesta roolista. Siinä ehkä tästä maailmanpoliittisessa roolissa tulee kyllä väkisin mieleen se, että kuinka pitkälle siinä oikeastaan voidaan erotella juuri uskonnon merkitys. Kyse on aika paljon laajemmasta ehkä kulttuurisesta ymmärtämisestä, maailman ymmärtämisestä maailmassa, identiteettipolitiikan käsittämisestä, että ehkä tuntuu aika vaikealta osoittaa aina, että mikä on ehkä tämä juuri uskonnollisen merkityksen, että jos
viitataan siihen, että kumppaneina on vaikka sitten Saudi-Arabia ja muuta, että siihen yhdistyy sitten jo reaalipolitiikan kovat ulottuvuudet, mutta se on minusta selvää, että maailmanpolitiikassa toimiminen tarkoittaa ja edellyttää laajempaa kulttuuristen ulottuvuuksien ymmärtämistä minkä tahansa maan ulkopolitiikan ulkopoliittisessa toiminnassa, eli uskonnot on takuu varmasti tärkeä osa tuota ulottuvuutta. Ja viime kädessä sitten, miten uskonnon voima ja merkitys jatkossa vaikuttaa yhteiskunnan sisällä, niin se on, voisi ehkä ajatella siinäkin niin, että se on jonkinlainen peili myöskin sille, mikä on materiaalinen kehitys tai sanotaan taloudellinen kehitys yhteiskunnassa laajemmin. Mun on vaikea ajatella, että henkinen kehitystie tai valinnat kulkisivat riippumattomina siitä, mikä on yhteiskunnan yleinen kehitystie ja muuta. Useinhan käy niin, että varsinkin äärireaktiot, mutta myöskin tukeutuminen johonkin hengen alueelle olevaan oppirakennelmaan on reflektio siihen, että jossakin muussa menee huonosti tai on ekskluusiota yhteiskunnasta muuten, jolloin haetaan kiinnekohtaa identiteettiä tätä kautta. Eli uskonto tässäkään mielessä poliittisena ilmiönä ei, tai sen analysoinnissa, niin se on mielestäni sidottava laajempaan kulttuuriseen yhteiskunnalliseen kehykseen, mikä varmaan on myöskin ehkä itsestään selvää. Kalevi Sorsa-säätiö kiittää kaikkia osanottajia, yleisöjä, alustajia siitä, että tämä päivä on ollut näin onnistunut. Kuten sanottu, alussa sanottiin, että tämä tutkimus- ja politiikkapäivät aikaisemmin on ollut kaksipäiväinen. Tänä vuonna olemme järjestäneet niin, että olemme tiivistäneet tämän ison teeman yksipäiväiseksi ja myöskin tätä rytmitys, joka on ollut melkoisen tiivis ja paljon asiaa sisältävä, on ollut tänään. Me jatkamme joulukuun 3. päivä maanantaina, joka on erityisesti talouspolitiikkaan liittyvä, täystyöllisyyspolitiikkaan liittyvä seminaari. Se on tässä Paasitornissa, ei tässä samassa salissa, mutta iltapäiväseminaarina on kaksi amerikkalaista professoria alustamassa ja siihenkin laaja paneelikeskustelu sen täydennykseksi. Eli maanantaina 3. päivä 12. iltapäivällä, alkoiko kello 2 vai 3? Kello 2. Molemmat näistä seminaareista, sekä tänään että se joulukuun tilaisuus, olemme järjestäneet yhdessä FEPSin kanssa. I'd like to thank our colleagues in Brussels, the Foundation for European Progressive Studies. We've had a good cooperation in previous years in these seminars, and now this and then the December seminar are both arranged with you, and we look forward to continue this good cooperation. Ja ihan viimeiseksi haluan vielä osoittaa aplodit Kalevi Sorsa-säätiön työntekijöille, Elisa, Antti, Kaija, Hildur, Ilkka, te olette tehneet ohjelman ja tämän puitteet saaneet kuntoon, että tämä oli mahdollista. Eli kiitos kaikille paljon ja tavataan seuraavissa seminaareissa. Kiitoksia. Kiitos.